Rakkaat ukrainalaiset ja suomalaiset äidit. Tänään Suomessa vietetään äitien päivää. Valkovuokot kohoavat herkkinä ja hauraina kevääseen heräävillä rinteillä juuri teidän kunniaksenne. Äidin rakkauden ehdottomuutta juhlistamaan. Me suomalaiset teemme tänä raskaana aikana kaiken voitavamme, auttaaksemme ja tukeaksemme ukrainalaisia lähimmäisiämme parhaan kykymme mukaisesti. Tänään suojellaan lapsiajärjestö yhteistyökumppaneineen lahjoittaa lasten tunnesäätelyä vahvistavia lautapelejä kaikkiin Suomen kirjastoihin. Pelien ohella kirjastoihin lahjoitetaan myös kaksikielisiä tehtäväaineistoja, joiden tarkoituksena on helpottaa lasten huolien ja murheiden käsittelemistä. Toivottavasti nämä toimet rohkaisevat teitä, hyvät ukrainalaiset, hyödyntämään Suomen ainutlaatuista kirjastoverkostoa, joka on olemassa myös juuri teitä varten. Rakkaat ukrainalaiset äidit, me tunnemme teidän tuskanne. Me elämme mukana teidän surussanne ja huolessanne. Kunnioitettu runoilijamme Eeva Kilpi on kirjoittanut säkeet, jotka erityisesti tänä äitienpäivänä koskettavat syvästi kaikkia meitä, joiden sydän itkee joka hetki ukrainalaisten äitien, lasten ja perheiden puolesta. Eeva Kilven runon sanoin. Äidit huutakaa, kehtolaulujen asemesta huutakaa. Huutakaa suoraa huutoa kaikkialla maapallolla yhteen ääneen. Naiset, huutakaa. Pysäyttäkää liikenne, tehtaat, aseitten valmistus, unet. Seisokaa keskellä toreja ja teitä ja huutakaa. Huutakaa vuoteissa, synnytyspöydillä, keittiöissä, pelloilla, kouluissa, toimistoissa ja kaupoissa. Huutakaa kädet kohotettuina, ei, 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 ei sotaa. Näiden viisaiden sanojen myötä haluan toivottaa teille kaikille mitä toivorikkainta äitienpäivää sekä kaikkea parasta niin tänään kuin myös tulevaisuudessa.